Sä sanoit, että olette ollut täällä paljon. Joo, aika paljon. Isä on ollut Hei vaan. 3 vuotta töissä Japanissa. Tytär on naimissa Afrikassa, ei soita koskaan. Kaitsu on myöhään ulkona, nukkuu puoleen päivään, lähtee saman tien. Että kyllä minä tiedän, mitä se yksinolo on. Minä tiedän, miltä se tuntuu. Taina kertoo, että sulla on joku uusi ystävä. Ai jaa. Anteeksi. Missä välissä se sen kertoo? No, joku nuori tyttö. Joo. Meidän Maiju-ikäinen. Ollaan käyty pari kertaa ulkona. Kirsi-Mari, oletko sinä ajatellut, että se mies, joka murhasi Timpen, se on vapaana ja elää? No kivahan se, jos te ulkona käytte. Joo. Niin kai. Kerros nyt vähän tarkemmin. Maire Kiltti. Me ollaan päästy Ainon kanssa sen yli jo ihan oikeesti. Meillä on sille uusi elämä nyt. Älä sinä hylkää minua. Hyvää yötä nyt, Maire.